Hei, me ollaan täällä emännöintitoimisto Aamun Jussi Laukkasen kanssa. Sä kuulut, tää on teidän perustajia. Nyt sä kehität vähän teidän myyntiä ja asiakkuuksia ja palveluja. Kun me juteltiin ekaan kertaa, niin mä heti ensitreffeillä haastoin ja kysyin vähän provosoivasti, että mikä emännöintitoimisto, jos mä sitten kuitenkin jonkun miehen kanssa juttelen, että missä teidän naisjohtajat on. Ja sitten sä sanot jotenkin selvästi hyvin harjoitellun ja aidon vastauksen, että teillä ei itse asiassa ole lainkaan johtajia, vaan enemmänkin teillä on ammattilaisia naisia ja miehiä, jotka itse asiassa haluaa tuoda niinku palvelun takaisin palvelualalle, niin siis, eli mitä te niin kuin teette? Me tehdään töitä sujuvamman arjen puolesta ja hoidetaan meidän asiakkaiden asuntovarallisuutta. Näin me sitä maailmaa nähdään, mutta käytännössä tehdään tai pyöritetään taloyhtiöiden arkea ja pyritään tekemään arki mahdollisimman sujuvaksi ja vaivattomaksi meidän asiakkaille. Ja sitten tehdään pidemmällä aikavälillä pitkäjänteistä taloyhtiön kehittämistä ja johtamista. Eli onko se sitten kuitenkin sitä isännöintiä, jonka nimi on nyt emännöintiä, vai onko siinä jotain muutakin muuttunut kuin nimi? On siinä muuttunut, on niin kuin mitä tehdään, mutta paljon miten sitä tehdään. Ja emännöinnin me halutaan niin kuin korostaa sitä huolenpitoa ja asiakkaan edun ajamista. Mitä se tarkoittaa, kun sä sanoit, että te tuotte palvelun sinne palvelualalle? Onko se tuollaista niin kuin opeteltu joku hieno slogan vai onko sulla sille sisältöä? Joo, on sille sisältöä. Me haasteltiin reilu 100 taloyhtiön edustajaa, kun me lähdettiin kehittämään tätä meidän palvelukonseptia. Ja kyllä se tuli selkeästi esille, että asiakkaat ei saa semmoista palvelua, jota he kaipaavat. Niin just. Ja me ajateltiin tehdä tämmöinen radikaali, rohkea liike, että me tuodaan palvelu takaisin isännöintialalle. Aivan. Hei, te olette niinku selvästi jotenkin lähtenyt vähän jotenkin haastaa tuollaista ehkä ainakin omiin silmiin vähän pölyttyneeltä näyttävää alaa ja jotenkin halusitte just tuoda sitä palvelua takaisin sinne, niin oliko teille jotenkin heti selvää, että tuollaisena niinku haastajana tähän alaan tulevana, niin teidän täytyy niinku tehdä tosi radikaaleja jotenkin muutoksia? Ei ehkä ei me lähdetty tekemään radikaaleja muutoksia, me oli selkeä näkemys, mitä meidän pitää tehdä. Ja sitten me tehtiin myös se päätös, me lähdetään rohkeasti tekemään ne toimenpiteet, joita me nähdään, että meidän tulee tehdä, jotta me päästään meidän tavoitteisiin. Aivan. No mistäs tämä nimen vaihtaminen tai se, että te ette ole sitten isännöintitoimisto Aamu, jolla vaan palvelu on kaiken keskiössä, mistä se ajatus tuli? Se oli meidän yhden perustajan, alkuun se oli hokema, että se mitä me ollaan tekemässä, niin ei me voida kutsua sitä isännöinniksi. Ja sitten tietysti luontainen kysymys oli siihen, että mitä hittoa me sitten tehdään. Me emännöidään ja siitä sitten niin kun lähdettiin miettimään, että me oikeasti tehdään jotain muuta, mitä tällä hetkellä alalla tehdään. Ja sitä sitten nyt kutsutaan sitten meidän yritystä emännöintitoimisto Aamuksi. Aha. Ja se meidän mielestä ainakin kuvaa hyvin, mitä me ollaan tekemässä. Niin. Mä vähän selailin tuolta Twitteristä silloin, kun te olette aloittanut, niin siellä joku oli heti tietenkin tikkana sanonut, että tosi kiva ja näppärä siis vaihtaa tämän koko alan nimi, mutta kyllä myyminen on varmaan tosi hankalaa, koska pitää aina selittää, että mistä firmasta soittaa, että onko se kiva sitten soittaa, että Jussi Laukkanen täältä emännöintitoimisto Aamusta, niin miten tämä käytännössä nyt sujuu sitten, onko tällaista vastalausetta tullut? Asiakkaiden puolelta erittäin lämmin vastaanotto. Me huomattiin jo niin kuin heti ensimmäisten kuukausien aikana, että huolenpito ja palvelua taloyhtiöt on kaivannut jo pitkään. Mutta sitten taas alan sisällä, niin kyllähän tätä tämmöistä niin kuin naureskelua, niin osa jää sille tasolle. Ja kyllä osa on sitten ihan rehellisesti myöntänyt, että hei, se mitä te olette tekemässä, niin onhan tätä kaivattu jo pitkään. Niin. Eli sekä että sanoisin. Jaa. Miltä se sitten tuntuu? Mitä sä vastaat sitten niille naureskelijoille? Ei meidän tarvitse vastata mitään. Me tehdään mitä me tehdään ja uskon, että saadaan hyviä tuloksia. Mm. Ja toisaalta alan puolelta, niin jo tämä, mitä me ollaan tehty nyt ensimmäisen vuoden aikana, niin se on huomioitu, että viime viikolla isännöintiliitto valitsi meidät ehdokkaaksi vuoden isännöintiyritykseksi, joka on niin kuin hieno saavutus näin lyhyellä historialla. Joo. Mitä sä ajattelet itse, että mitkä ne teidän niin kuin sellaiset selkeät niin kuin onnistumiset on ollut, että te pääsitte tuollaiseen kisaakin noin hyvin heti mukaan? Kyllä me ollaan varmasti niin kuin osattu paketoida se palvelu niin kuin helposti ymmärrettäväksi. Ehkä se ongelma myös on ollut isännöintialalla, että kukaan ei oikein tiedä, mikä se isännöintipalvelu on, mitä se sisältää. Niin me ollaan tuotteistettu ja tuotu niin kuin
selkeästi, mitä me myydään, minkälaista palvelua ja myös se, mitä me luvataan. Mm. Et me luvataan meidän asiakkaille 3 tunnin vasteaikaa, datalla tehtyä päätöksentekoa, eli ei tehdä päätöksiä mutulla, ja sitten myös tyytyväisyystakuuta. Eli me uskotaan siihen, mitä me tehdään, ja se on välittynyt myös asiakkaille. Niin just. Jos sä mietit tätä tällaista niin kuin, ravistelua ja teidän ihan uudenlaista tapaa tehdä, ja sä mietit, että sun pitää viedä sitä läpi tietty sieltä ja omassa jengissä, ja sitten siellä asiakaskunnassa, ja sitten toisaalta vähän joudutte katsoa ehkä sitä omaa pelikenttää ja kollegoita, niin mikä näistä 3 kohderyhmästä susta on ollut tässä haastavin jotenkin vakuuttaa siitä, että asiat voi tehdä toisin? Varmasti ala. Siis asiakkaat ymmärtää, mitä me tehdään, ja meidän koko porukka uskoo siihen, mitä me tehdään, niin meille se on helppo, koska me itse siihen uskotaan, ja sitten se välittyy asiakkaille, ja uskon, että ala tulee näkemään, että palveluun kannattaa satsata. Mm. Missä muussa, kun sä oot tuollainen palvelun puolesta puhuja, niin mihin muualle sä jotenkin kaipaisit lisää palvelua, mihin tekemiseen? Onko sulla mielessä joku muu ala, eli aiotko sä mennä seuraavaksi disruptoimaan jonkun toisen alan? En mene. Tämä on pitkäaikainen projekti ja haave niin kuin yrittäjyydestä myöskin, mutta varmaan niin kuin autokorjaamat on hyvä esimerkki, ne kyläpajat, niin kyllä siellä asioita voisi hoitaa toisella tavalla. Aivan. Kerro vähän, hei, mitä asiakkaat, mitä ne teille sanoo, kun te sitten lunastatte sen palvelulupauksen, minkälaista palautetta te sieltä asiakaskunnasta saatte? Ihan niin kuin arjesta, että hienoa, että nyt asiat on lähtenyt sujumaan. Yhtiökokouksessa on pidetty puheenvuoroja ja kiitelty hallitusta, miten hienon valinnan on tehnyt. Nyt niin kuin meidän asioista pidetään huolta. Että on ihan niin kuin, ei tässä tarvitse tehdä sirkustemppuja, vaan niin kuin vastata puhelimeen, kun se soi, ja hoitaa sovitut asiat ja sitten antaa se niin kuin luottamus asiakkaalle, että me ollaan heidän puolella. Aattelet sä, että sä koko ajan, kun sä meet joka päivä töihin, niin aattelet sä, että sä meet taas jotenkin tekee muutosta tai jotenkin silleen ravistelee sitä alaa tai teidän tapaa tehdä? En varmaan niin kuin lähde tekemään muutosta. Me lähdetään tekemään sitä meidän omaa juttua, ja se on vasta alkuvaiheessa. Tulee varmasti muuttumaan tässä matkan varrella, ja ollaan tehty tiettyjä muutoksia. Me mennään rohkeasti eteenpäin ja sitten tehdään tarvittavat toimenpiteet matkan varrella. Aivan. Oletko sinä tämän tyyppistä muutosta tehnyt itse aiemmin elämässäsi? Oletko silleen rutinoitunut jotenkin asioiden ravistelija? En varmaan ravistelija. Olen niin kuin ollut kasvattamassa ja kehittämässä liiketoimintoa aikaisemmin. Aikaisemmin oli pienpanimopuolella ja siellä kasvettiin pienestä autotallipanimosta yhdeksi Suomen suurimmaksi pienpanimoksi. Et sillä tavalla niin kuin onhan siinä oli pitkä, iso muutos matkan varrella kyllä. Joo. Näetkö näissä jotain yhteneväisyyksiä? Ei enää kulje puheet tässä vaiheessa pienpanimoalassa ja emännöintialassa. Varmaan sillä tavalla, kun on näkemys, miten asiat tulee tehdä ja kun niitä lähdetään tekemään, niin kyllä se vaan niin kuin tuottaa tulosta. Että uskaltaa rohkeasti mennä eteenpäin. Joo. Hei, sano vielä tähän loppuun jotain vinkkejä siitä, että miten se oma porukka pidetään sitten jotenkin mukana. Sä jotenkin, toki uskon sinua, että asiat menevät eteenpäin ja ootte niin kuin palvelun ääressä, mutta varmaan sitten kuitenkin jotenkin vähän se alan niin kuin sellainen pölyttynyt imago teitäkin jotenkin siinä seuraa, niin miten sä pidät teidän oman porukan niin kuin jotenkin siinä koko ajan siinä oikeanlaisessa teidän uudenlaisessa tekemisessä tällä alalla toimimassa? Pyritään siihen, että tieto liikkuu ja kaikki tietää, mitä me tehdään, ja kerrotaan avoimesti, mitä tuleman pitää. Et kyllä me niin kuin avoimuuteen uskotaan ja niin kuin läpinäkyvyyteen. Aivan. Ja sitten ihan vika kysymys, nyt mä lupaan lopettaa, niin onko teillä sitten kuitenkin niitä naisiakin siellä töissä? Kyllä meillä on suunnilleen puolet on tällä hetkellä naisia, mutta emännöinti on enemmän niin kuin tapa ajatella kuin sitten sukupuoleen sidonnainen termi. Just näin. Hei, kiitos paljon tästä kivasta keskustelusta, emännöintitoimisto Aamun Jussi Laukkanen. Tämä on ollut kivaa. Kiitos paljon.